Moikka! Niin kuin varmaan voi arvatakin, niin mä oon kotiutunut tänne Amerikan puolelle nyt ja täällä mä oon mun uudessa jenkkihuoneessa ja nyt on melkein kuukausi vierähtänyt siitä, kun mä tulin tänne ja mä ajattelin, että tällaiset alkufiilistelyt vähän niinku soft landing campista ja muutenkin siitä, että mitä mulle kuuluu täällä, niin ois aika paikallaan. Soft Landing Camp oli varmastikin mun yksi elämän huikeimmista viikoista. Siis sen lisäksi, että mä näin ihan mahtavia mielettömiä paikkoja, niin mä sain ihan törkeän hyviä kavereita sieltä. Ja mä en siis nyt oikeasti heitä mitään vitsiä, että mulle tuli jotain hyvän päivän tuttuja sieltä, koska siis mä tutustun siellä niin mahtaviin tyttöihin. Mä olin siellä 3 mun suomalaistytön kanssa ja meillä oli siis ihan älyttömän kivaa. Me käytiin esimerkiksi Rockefeller Centerissä ja Times Squarella ja tehtiin vaikka mitä. Ja siis meillä jotenkin synkkäsi tosi hyvin yhteen. Ja ai vitsi, mä oon niin iloinen, että mä sain niistä mulle itselleni semmosia pitempiaikaisia kavereita. Ja meistä tuli oikeesti niin hyviä kavereita, että me ollaan jo päätetty, että me lähdetään uudestaan yhdessä New Yorkiin vielä joku kaunis päivä, että voisin kyllä elää sen viikon milloin tahansa uudestaan. Kavereista puheen ollen, muista vaihtorikamuista on ollut oikeasti ihan törkeän suuri apu, kiitos heille, koska siis vaihtorikamut ensinnäkin ne osaa niinku sijoittua siihen sun asemaan, koska ne kokee sitä samaa tilannetta just parhaillaan itse. Ja varsinkin mulla on ollut törkeän suuri apu kavereista, koska mulla on ollut tää eka kuukausi vähän semmoista, tunteiden vuoristorataa. Niin mulla on ollut näistä mun suomikavereista ihan sairaan iso apu. Ja ehkä jotkut ajattelivat, että et sä tuut tänne jenkkeihin keskustelemaan sun kavereiden kanssa siitä, että mitä sä teet. Mutta kyllä, silloin kun sulla on ongelmia ja sä haluaisit puhua niistä jollekin, niin ehkä aina sä pystyt puhumaan ensinnäkin suomeksi ja ne ymmärtää sua, koska sä pystyt ilmaisemaan kaikki ne asiat. Mulla on ollut täällä vähän sellaisia hankaluuksia, että mä en välillä osaa ilmaista itteeni oikein ja oikeilla sanoilla, koska mä en ole vielä niin tuttu tämän kielen kanssa, niin on ollut kyllä tosi suuri apu muista vertaistukea antavista suomalaisista vaihtareista. Ja mulla oli esimerkiksi ongelmia tämmöisten sosiaalisten tilanteiden kanssa. Ja nyt selvyyttä tähän, että sosiaalisella tilanteella mä tarkoitan sitä, että mulla oli ongelmia, että mä en tiennyt miten suhtautua johonkin tiettyyn tilanteeseen tai tapahtumaan. En siis tarkoita mitään semmoista, että mä en olisi tiennyt, että miten mennä juttelemaan uudelle ihmiselle tai tämmöistä. Joten mä sitten puhuin näistä mun vaihtorikavereiden kanssa ja mä sain tosi hyviä vinkkejä niiltä. Ja sitten jopa multa, ja niin ne ihmiset, jotka mut tuntee, niin jopa multa oli hankala avata omaa suuni mun vanhemmille. Ja vaikka mä niihin jo luotankin aika paljon, niin se puhuminen oli erittäin hankalaa välillä. Ja kyllä siinä vähän itkukin pääsi pari otteeseen, mutta nyt on kaikki hyvin, että nyt jos oot vaihtari tällä hetkellä ja katsot tätä videoa, niin oikeesti ei ole mitään väärää puhua sun vanhemmille asioista, joista sä oot epävarma, koska mulla oli 2 päivää semmoista, että mulla oli oikeesti niin paha olo, että mä oksetti. Ja sitten kun mä vihdoin uskalsin avata mun suun mun vanhemmille, niin ne oli ihan fine se asian kanssa, mitä mä niille kerroin. Ja mulle tuli tosi huojentunut ja helpottunut olo siitä. Ja nyt mulla on onneksi kaikki fine, että nyt tän hetkinen vaihtari, jos sulla on jotain, niin uskalla puhua siitä. Se oikeesti, se niin säästää sun henkistä terveyttä. Muuten on aika mennytkin sitten tosi mukavasti, että me ollaan käyty jo tuossa viereisessä kaupungissa mun momin kanssa shoppailee. Ja sitten on käynyt ekan kerran kampaajallakin, joka oli aika kiva kokemus. Itse asiassa tosi yllättävää, että oli näin halpaa täällä. Plus tippikulttuuri nyt on vähän lisää sitä hintaa siihen, mutta muuten oli tosi yllättävää. Mä pelkäsin jo, että tulee joku yli $120 lasku sieltä, mutta ei. Oli vaan $68.
plus tippi, joka sitten oli sitten $5, mutta kuitenkin oli yllättävän halpa, joten oli kiva käydä ja tykkään kyllä näistä mun hiuksista nyt, mutta ei niistä ei sen enempää. Ja 2 ekalla viikolla mä kävin mun perheen kanssa näiden piirikunnan markkinoilla, jotka oli onneksi tässä tosi lähellä. Me käytiin siellä päivittäin, mun äitillä oli siellä hennatatuointi ja kasvomaalauspiste, jossa me sitten hengailtiin mun starusten kanssa ja kierreltiin vähän ympäriinsä, kun siltä tuntui. Ja oli siis molemmat, mä unohdin sanoa, että oltiin siellä osavaltion markkinoilla kanssa. Molemmat nämä markkinat oli ihan mielettömiä tapahtumia. Jos teillä on vaan mahdollisuutta, niin käykää ihmeessä, osallistukaa niihin, koska ne on jotain sellaista, mitä te ette tule koskaan Suomessa kokemaan. Joten ehdottomasti menkää sinne markkinoille. Tämän videon ilmestyessä mulla onkin jo mun ekat koulupäivät takana. Mulla tosiaan alkaa koulu täällä vähän myöhemmin, koska tänä vuonna Minnesotassa on siis sellainen juttu, että yleensä koulut aloittaa niinku vasta ton Labor Dayn jälkeen, eli nyt 7. päivä on Labor Day, niin mulla alkaa 8. päivä tiistaina koulu. Ja siksi alkaa vähän myöhään, koska Labor Day on nyt vasta tokalla viikolla syyskuuta. niin alkaa sen takia vähän myöhään vasta nyt, mutta ensi videolla saattaa ollakin sitten jotain tekemistä jo koulun kanssa, kun mä oon sinne päässyt vähän tutustumaan. Ja jos oot kiinnostunut seurailemaan mun vaihtoelämää vähän tarkemmasta perspektiivistä, niin ei kun vaan YouTubea ja Instagramia etsimään mua nimellä Neakukka Maaria. Sieltä löytyy, ja YouTubea mä päivittelen nyt vähän useammin kuin tänne Exploryksen puolelle, koska tällä Exploryksella mulla tulee 1 video kuukaudessa, niin YouTubea mulla tulee sitten vähän tiukempaan tahtiin. Ja Instagramia mä tietysti päivittelen lähes joka päivä. Mutta joo, kiitos ihan hirveästi, että katsoitte videon. Jos oot vaihtarit, toivon, että sulla menee kaikki hirveän hyvin. Jos et oo, no toivon siltikin, että sulla menee kaikki hirveän hyvin. Ja mennäänkin sitten ensi kuussa. Yes. Kiitti, että katsoit vielä. Moikka!